Tämä on Linda Wiklundin pokkakoe. Alas, ystävä. Istuhan siihen alas. Summeri soi. Tiedät, mitä se tarkoittaa. Nyt alkaa sun pokkakoe. No niin, näin se on. Tämähän on... Pystytkö yhtään päättelemään, että mitä on luvassa? En. Joo. No tää on lääkäri vastaanotto. Täällä on kohta kohtaus. Sinähän oot sujuvasti improvisoinut ennenkin, niin useilla eri kielillä. Nyt ei tarvii kielillä improvisoida. Ihan vaan kuule vastailet lääkärin kysymyksiin kohta, kun hän saapuu tänne paikan päälle. Ja, tässä on siis yksinkertainen tehtävä, eli sä et saa nauraa. Niinpä. Näin. Mä annan sulle 15 alkupistettä ja joka kerta kun hymyilet... Tai naurat. Mm. Niin, tosta olisi lähtenyt jo yksi piste. Nyt skarppaa nainen. Okei, nyt onkin jännittävää. Kuinka käy, koska tästä alkaa nyt Linda Wiklundin pokkakoe. Hei vaan. Olihan se Wiklund. Joo. Just, sä ootkaan tutun näkönen, oot, joo. Joo, no mutta sä ootkin täyttänyt tuolla meidän chatissa. Nää esitiedot ja kato taas, joo, sä oot... Naimisissa oot. Naimisissa? On. Joo, jotenkin. Ja... Koskettaa ja liikuttaa. Huomaan, joo. Mikä sun tyttön nimi on? Sitä ei ole täällä. Wiklund. Te ette ottanut siis miehenne sukunimeä. Joo, ei siinä. En tuomitse, enkä syytä. Nää on näitä. Se on tätä nykyaikaa. Se, joo, mutta lapset on kuitenkin varmaan miehen sukunimen alla, eikö? Wiklundeja. No joo, nää on näitä. Joo, elikkäs, katsotaan, sä oot laittanut tänne, että sulla on melko pahoja ilmavaivoja. Ja omatoimisesti oot... Sinne oot laittanut. Okei. Okay. Omatoimisesti oot laittanut myös vähän audiotallennetta tänne tulemaan. Kuunnellaan tosta eka. Joo, tää on aika tuttu maisema. Jää. Yeah. Missä sä tän äänitit? Kotona. Joo, kotona. Just joo. Siis tossa on aivan mielenkiintoinen toi akustiikka. Joo. Yeah. Siis samassa tilassa pystyis hyvin jotain biisejä voisit äänittää siellä. Siis laulaen ja soittaen. Siinä aivan. On tosi kiva. Aivan. Kiva. Joo. Kiva toi. Katsotaas, tässä on toinen. Laitetaas tää. Joo, nyt on. Ootko käynyt ravintolassa syömässä viime aikoina? Vähän hienommassa. Olen. Joo. Sushia, olisiko? Joo. Joo, tuossa kuulee kyllä tuon riisin ja soijan symbioosin. Se perheen kanssa olette varmaan kaikkinensa. Ei, kävin ilman perhettä. Ilman perhettä? Kävin ilman perhettä. Okei, okay. No ei se, no jos mies ei päässyt. Tiedätkö muuten, missä sun lapset nyt on? En enää, joo. Tavallaan. No, mutta nämä on näitä. Tässä on sitten kolmas, joka on saatetekstillä, että perheen koiralta Fannilta on tullut vähän palautetta, että öisin ei saa nukuttua, kun silmiä kirveltää. Joo. Nukkuuko hän teidän jaloissa sängyssä? Nukkuu. Joo. Ymmärrän häntä. Joo, sä oot laittanut tänne, että nämä vaivat on jatkunut tänäänkin vielä, että nyt voisit onomatopoeettisesti kuvailla vähän näitä tämän päivän vaivoja. Ole hyvä. Puh. Joo. Tuo on tämmöisiä äänettömiä kostajia selkeästi. Joo. Mutta ei ole, ne on tommosia. Tämän kaltaisia. Teetkö stressaavaa työtä? Kyllä aika tavalla, joo, kyllä. Joo, sen, koska tämä on ihan tyypillinen, tämä on jännitysvatsa. Just. Joo. Eli nyt tehdään niin, että jätä tommoset työt ihan sikseen pois kokonaan. Keskityt oleelliseen, eli kotitöihin. Joo. Mä kirjoitan sulle tästä parin kuukauden reseptin, jossa vain sinä imuroit
pyykkäät, hoidata lapset, koirat ja tietenkin vielä päästä totta kai miehes mökkireissulle ystäviensä Jallu ja Jamesonin kanssa. Eikö me tällä mennä? Tällä me mennään, yes. Kiitos. Mikko Nousiainen, että tulit tänne väijyttämään vaimoasi Linda Wiklundia. Ai että, Linda. Tiedätkö sä, Linda, mitä kävi? No mitä? Meillä loppui mittarista kesken. Mut ei niitä kyyneliä saa laskea. Ei, me annetaan niistä sulle jotain erikoislisää. Kiitos, joo, Mikko, kun tulit tänne paikan, kiitoksia, päälle. Ja ihanaa, että saatiin Linda hänen suosikkihuumorin. Se oli pieruhuumori. Linda vihaa siis pieruhuumoria. Kerrottakoon tässä välissä. Tosiaan, siis -10 pistettä, koska sen pitemmälle meidän mittaristo ei enää. Me oltais päästy Naantaliin. Te oisitte päästy Naantaliin ilman muuta. Hei, kuule, nyt on pakko sanoa, että täällä on sen verran ilmassa kuule tuoksuja ja tunteita, että nyt on parempi käydä mainoskatkolla.